me lähdetään tästä nyt Ristikiven rantaan, tai ei rantaan vaan laiturille, jotain hienoja hyppyjä. Sitten sori, kun ei oo tullut pelivideoita nyt yhtään. Mä tosiaankin aloitan semmosen sarjan, missä mun isäpuoli valitsee mulle yhden pelin joka viikko. Mä testaan, tai niinku ilmaisen peli. Mä testaan sitä ja sit annan sille arvostelua, mikä sopii Applelle, Windowsille ja kännyköille. Ja sit mä testaan sitä ja sitten sanoin, että kuinka hyvä se on. Semmonen sarja alkaa. Sit mä aloitan myös Fifassa Glory, eli Road to Division 1 toisin sanoen. Oi niin tietenkin, heittikää tuonne alas kysymyksiä, koska mä teen joka viikonloppu kysymyksiin vastailu. Mä en vielä tiedä, olisiko se joku hashtag Pesonen vastaa kysymyksiin tai joku tämmönen, mä oon ihan varma. Kuitenkin joku tämmönen tulee. Tämmönen sarja, jossa mä vastaan kysymyksiin. Niitä voitte heittää tuonne alle niin paljon kuin ikinä jaksatte. Ja moi moi, kohta nähdään taas. What up, nyt on saavuttu rantaa, mä kävin hyppään tossa pari ekaa hyppyä ihan sen takia, koska te ette halua nähdä sitä, kun hyppää mun ekaa hyppyä, koska se näyttää niin hirveältä.